näiden maailman tilanteiden takia ei voi olla. En ole olemassa enää. Onhan Jonna olemassa. Niin. Uusi vuosi, uudet filterit. Meillä uutena vuotena maistellaan pinkkejä raspberryä. Raspberryhän tarkoittaa siis vadelmaa. Hyvän ystäväni työpaikan vierellä Stadin Panimosta haettu hieno olut, 5,5% olut. Oletko sä nainen kuullut tästä Stadin Panimosta? Joo, olen suunta kuullut, että kävitte siellä. Joo. Kokeellinen mikropanimo vuodesta 1990. Vasko ei ole omikron. Omikron panimo. Sameahko, punainen, valjelmainen, marjainen, kevyen, maltainen. Hedelmäolut. Raikas seurustelujuoma, joka sopii monesti myös salaattien ja muiden kevyen ruokalajien kumppanin. Mä haluan sä maistaa tätä. Maistapa. Haluatko maistaa? No minä maistan. Ei mun mielestä kyllä maistu miltään. Maistapa säkin. Ihan snadisti maistuu vadelmalla. Mutta ei kyllä mitenkään ihmeellisesti. Ei ihmeellinen tämä. Syvyyttä puuttuu paljon ja jotenkin makutuntuma jää vetiseksi. Kevyen vadelmoin. Mene kai se tälleen uuden vuoden aloittamaan. Täällä ollaan koiran kanssa. 2021 viimeisiä tunteja. Alle tunti itse asiassa. Vuosi vaihtuu. Itsehän odotan ensi vuodelta niin entistä enemmän vapautta. Vapautta kaikessa mielessä. Ei missään tapauksessa mitään vapauden riistoa. Mitään. Niin, tässä niin. Nyt on harrastettu valtion toimesta. Vapaus on ihmisten perusoikeus. Itse asiassa ei sitä pitäisi edes joutua sanomaan ääneen, koska se on niin perusoikeus, että siis se kuuluu. Ei sitä tarvitse edes kirjoittaa lakiin. Ihmiset on aina vapaita. 2021 me joudutaan kuitenkin sanomaan vuoden lopuksi näin, että ihmiset on oikeasti vapaita. Tämä on huolestuttavaa, että me joudutaan muistuttamaan tästä. Me joudun sanomaan ääneen, että ihmisen kuuluu olla vapaa. Ne on sellaisia asioita, jotka on itsestään selviä, eikä niitä pitäisi joutua sanomaan ääneen. Vaan ne pitäisi olla niin kuin syvällä meissä ihmisissä. Me ollaan vapaita. Yhtä vapaita kuin villi vadelma. Tässä vaikka on helsinkiläinen panimonin villi vadelma on hiukan maussa, mutta ei tarpeeksi. Lisää syvyyttä, lisää makeutta. Vadelman makeutta. Joo. Täällä ei pitkälle pätkille. Mä sanoisin näin, että 2,5 kautta